Diego Tomas, ottelu FC Honkaa vastaan päättyi 3-3. Kyseessä ei ollut ollenkaan mikään tylsä ottelu, vaan viihdettä yleisölle koko rahan edestä. Joo, ei ollut tylsä ottelu, mutta ei me kyllä tyytyväisiä olla. Että se alku oli aika perseestä meiltä. Ja hyvä, että osattaa luennetta, että noustaan sieltä, mutta itse ainakin harmittaa. Mitä siihen ottelun alkuun oikein tapahtui? Te olitte niin kuin kuvainnollisesti hitaita hämäläisiä ja te ette päässyt otteluun mukaan oikeastaan ollenkaan. Ei päästy jo palloon lähelle. Lähellä oltiin vähän passiivisia ja annettiin hongan pyörittää, ei menty ihalle. Honka teki, näytti siltä, että tekee hyvällä prosentilla niitä maaleja, mutta kyseessä ei välttämättä ollut ehkä se heidän hyvyys, vaan siinä oli sitä teidän unohdusta ja nukahdusta vähän mukana. Ei, on siellä hyviä pelaajia, jotka viimeistelee hyvin. Mutta oli se ihan omasta huolimattomuudesta. Annettiin niille ihan ilmaisia paikkoja ja siitä me maksettiin hinta kanssa. Mutta loppuun sitten todella hyvää taistelua ja sanotaan näin, että siellä tolpat ja ylärimat vähän kolisi paremmalla tuurilla. Tästä olisi kaikki 3 pistettä otettu Tammelaankin. No joo, kyllä. Meillä oli tolppia ja mitä kaikkea, mutta ihan samalla lailla vastustajalla oli paikat. Että kyllä meillä on tässä paljon parannettavaa vielä seuraaviin peleihin. Seuraava ottelu on sitten, taitaa olla Seinäjoella SJK:ta vastaan. Milläs mielellä sieltä lähdetään taas 3 pistettä hakemaan? No kyllä tässä kohtaa, jos meinataan mitalleilla vielä olla, niin pitää ottaa voittoa, että ei näillä tasapelillä hirveän pitkälle päästä. Että kyllä sinne lähdetään ihan 3 pistettä hakemaan. Ja noin 3 viikon päästä on kotiottelu täällä Tammelassa. Silloin tulee turkulainen TPS vastaan. Hei, mitä sanotaan yleisölle, että saadaan vielä enemmän kuin tänään? Tänään oli vähän päälle 4000. Millä rikotaan vitonen silloin 3 viikon päästä? No sillä, että meitsi lupaa pari taklausta ja ehkä keltaisen kortin. Toista maalia ja lupaa vielä näin aikaiseen vaiheeseen. Mutta joo, että tarvitaan kaikkien tukea. Että kyllä me kaikki laitetaan peliin. Tässä on pitkin kautta nimenomaan puhuttu siitä, että olet sen yhden maalin kaudessa luvannut tehdä ja nyt kun se tuli kumminkin tässä vaiheessa, niin kai me nyt korotetaan panoksia. Niin, Heli lupas mulle lounaa, jos heitän Saksarilla maalin. Mä rupean sitten hakemaan sitä tässä pikkuhiljaa. Ei tarvitse odottaa päämaaleja, ne tulee Saksarilla. Seuraa. Tätäkin kannattaa yleisen tulla tänne Tammelaan katsomaan. Se ei ole kauniin näköistä, mutta tullaan, kyllä mä koitan. Selvä, kiitoksia. Kiitos.